Tältä näyttää Turun kristillinen opisto kirkolliskokouksen aikaan. Keskiviikkona aamupäivällä edustajat kokoontuivat suuren salin keskustelemaan muun muassa kummiudesta ja jumalanpalveluksen ajankohdan vapauttamisesta. Kuopion hiippakunnan piispa Jari Jolkkonen linjasi asiaa terävästi sanomalla, että usein kerrotaan jumalanpalvelusajan perustuvan lehmien lypsyaikaan. Ei perustu. Se perustuu Jeesuksen ylösnousemukseen, Jolkkonen sanoi ja siteerasi Raamattua. Tavanomaisesti jumalanpalvelus pidetään sunnuntaisin kello 10. Kirkolliskokoukselle tullut aloite esitti, että lapselle riittäisi yksikin kummi. Mitä tästä oli mieltä kirkolliskokousedustaja, kuulette kommentit myöhemmin tänään.